vähän erikoinen päiväksi näin, että täsmälleen 98 vuotta sitten tuli aselepo. Maailman ensimmäisen sodan aselepo. Monet lähti sotailemaan, muun muassa Ranskassa sotailemaan. Ja ne ajattelivat, että asia voisi ratkaista nopeasti, että voisi voittaa vastaan Saksaa. Wilhelm II ei tykkännyt siitä ollenkaan ja se oli paha sota. Juhlitaan sitä, että se loppui. Ikävä kyllä 20 vuotta sen jälkeen tuli toinen sota. Ja oikeastaan kun on niin globaali maailma nykyään, kaikki tämän maailman sodat ovat vähän meidän. Tuli vaan mieleen, että tänään on taas toinen päivä, että 13. tätä kuuta viime vuonna Pariisissa tuli terroristi-isku, jos se muistatte. Eli joku terroristi ampui 90 ihmistä, ne kuoli. Se ei ollut sotaa, mutta mikä se oli, vaikea sanoa. Laulu, mitä mä ajattelin soittaa laulaa teille, on kirjoitettu vuonna 1910. Yksi englantilainen kirjoitti sanat, ja kukaan ei tiedä, mistä melodia on kotoisin. Se on hyvin vanhaa. Kuitenkin laulu on hyvin kuuluisa. Sanoisin Irlannissa, Pohjois-Irlannissa, se on melkein niin kuin kansallislaulu englanniksi. Ja hyvin tunnettu tietysti Pohjois-Amerikassa. Ja mulla on luntilappu tässä. Mä tein kotiläksyt ja ennen minua lauloi tätä vuonna 30 jotakin. Judy Garland, Glenn Miller, Elvis Presley, kuvitelkaa. Teillä on niin paljon onnea. Bing Crosby, Johnny Cash. Eli mulla on sama, mä ajattelin pukeutua sama kuin Johnny Cash. Ja silmät kiinni voisi kuvitella, että Johnny Cash laulaa, tai vähän sinne päin. Roy Orbison myöskin. Mitä vielä voisi sanoa tästä, että ja vielä yksi asia, kerran kun mä puhun, kyllä on hyvin hankala lopettaa, mutta vielä yksi viimeinen asia. Sanat kertoo siitä, että nuori mies lähtee sotaan ja laulaja itkee, että kun se tuli takaisin, koska hän tuli takaisin sodalta, hän itse on kuollut. Ja voisi kuvitella, että ja se on tietysti rakkauslaulu. Voi kuvitella, että rakastaa sotilasta, nuorta sotilasta, joku nuori tyttö tai sen isä. Oikeastaan se mies, joka kirjoitti sen, ajatteli, että se oli sen isä. Eli tämä laulu on isältä pojalle. Hän puhuu haudan kautta. Cher Dany, la cornemuse nous appelle. De val en val, de la montagne, tout le flanc. L'été s'achève, chaque rose nous le rappelle. Tu dois partir, et je suis languissant. Mais reviens quand l'été sera dans la prairie, ou quand la vallée sous la neige sera tapie. Je serai là dans la lumière ou dans la nuit. Oh chère Dany, je t'aime tant, oh chère Dany. Tu reviendras lorsque toutes les fleurs se meurent. Quand je serai mort, ma vie parachevée, tu trouveras proche ma dernière demeure, et à genoux
tu me diras un ave. Je percevrai ton pas si furtif près de moi, et mon tombeau sera ma plus grande joie. Car t'approchant, tu diras ton amour pour moi, et j'attendrai que tu reposes près de moi. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. Je percevrai ton pas si furtif près de moi, et mon tombeau sera ma plus grande joie. Car t'approchant, tu diras ton amour pour moi, et j'attendrai que tu reposes près de moi, et j'attendrai que tu reposes près de moi. Merci. Miten voisi säilyttää omaa äidinkieltä? Minun tapauksessa puhutaan ranskaa. Tarvitaan kahta asiaa. Ensin pitää ymmärtää tätä. Eli pitää harjoitella lukemista, kirjoittamista ja mun tapauksessa laulamista, joka on vähän sama. Se tarkoittaa, että minä itse tarvitsen paikkoja, missä voi esiintyä. Ja minun tarve on myöskin julkaista sitä mä tein. Mä olen kirjoittanut monta kymmentä laulua, kääntänyt muutama kymmentä laulua ranskaksi ja mä haluan julkaista